Joulupöydän ihana herkku on tumma saaristolaisleipä. Tämä hieman makea ja täyteläinen leipä on erittäin helppo valmistaa. Aineiden sekoitus keskenään riittää. Valmistaminen vie aikaa paistamiseen noin 2,5 tuntia. Ennen kuin aloitat valmistamisen, tarkista, että sinulla on kaikki tarvittavat raaka-aineet ja 2 leipävuokaa. 8 desilitran taikinasta tulee sopivan kokoiset leivät 2,5 litran vuokaan. Aloita valmistaminen vuokien voitelulla. Kuumenna 8 desilitraa piimää kattilassa liedellä keskilämmöllä kädenlämpöiseksi. Voit valmistaa koko taikinan suoraan kattilassa, joten valitse reilun kokoinen kattila. Sekoita piimää välillä kuumentamisen aikana puuhaarukalla. Tässä työvaiheiden kuomista varten piimä laitettiin taikinakuumaan. Murenna 60 grammaa hiivaa piimään ja anna sen liueta. Voit välillä sekoittaa taikinaa. Kun hiiva on liuennut piimään, aloita muiden aineiden sekoitusjoukkoon. Lisää ensin 2,5 desilitraa siirappia, ja sitten saman verran kaljamaltaita. Sekoita välillä. Lisää joukkoon 2,5 desilitraa vehnäleseitä ja 2,5 desilitraa ruisjauhoja. Sekä 2,5 teelusikallista suolaa. Taikina on hyvä tässä vaiheessa sekoittaa huolellisesti. Viimeiseksi taikinaan lisätään vehnäjauhot, nekin puuhaarukalla sekoittaen. Vehnäjauhot kannattaa lisätä taikinaan 2-4 desilitran erässä välillä hyvin sekoittaen. Jaa taikina 2 voideltuun leipävuokaan. Anna leipien koota liinalla peitettynä 1,5 tuntia huoneen lämmössä. Laita leivät paistumaan uunin keskiosaan 175 asteeseen. Kun leivät ovat paistuneet 1,5 tuntia, ne valellaan siirappivedellä. Sekoita 0,5 desilitraa siirappia, 1,5 desilitraa vettä. Valeille leivät kauttaaltaan siirappivedellä. Jatka leipien paistamista vielä 0,5 tuntia. Anna leipien jäähtyä luissaan. Säilytä leipää viileässä. Parhaimmillaan se on 2-3 päivän päästä valmistuksesta. Nauti saaristolaisleipä sellaisenaan, voin kanssa tai vaikkapa joulunkalojen kanssa. Nautinnollisia leipähetkiä.